Jees, täällä on Raitser ja tämä on mun toinen urheiluselostus tai tämä urheilukommentaari. Se ensimmäinen oli siis tosiaan se, missä Ationi pelasi PC:llä ja tämä on nyt tämmöinen, minkä on lähettänyt joku mun katsoja, ei ole mun kaveri tai mitään, että lähettäkää kaikki muutkin. Mä en tiedä tästä matsista mitään. Tämä on näköjään SND, Sleight of Hand Pro, Stopping War Pro ja Ninja Pro ja Sniperi. Toivottavasti ei ole istumista. Mä ihmettelin vähän tosiaan, että tämä SND, että onkohan tämä niin actioni, mä toivon, koska se on vähän urheiluselostuksen niin kuin tarkoitus näissä meitsi urheiluselostuksissa siis, että on vähän enemmän actionia ja niin kuin muutenkin semmoista, että pystyy pitämään tätä puhetta vähän nopeampana. Ui, Magnum Agingbotkin löytiin ja heittopuukka ja onks noin sitten stunnit. Ja nyt Skid Rows pelataan, tämä on aika mielenkiintoinen, kun on tosiaan sniperi, tämä on niin close quarters mappi ja itse en tykkää tästä mapista, niin toivottavasti tästä tulee jotain mielenkiintoista. Siellä meni vihollinen, ui, sieltä vaihtoisi interventioni ja siitä ottaako nouskapella. Ei, puukotti aika hienosti. Viimeisenä jäljellä katsoo, mitä Turtsulle tulee käymään. Onko siellä kaksi vai, en tiedä, parvi siellä. Ylhäältä löytyy porukkaa, vasemmalta löytyy porukkaa. Turtsulla on nyt kyllä vähän vaikeat oltavat. Mitä? Oi, hieno Draxcope otti sieltä ja ottaako vikan Akinpala? Kyllä ottaa ja vie hedulla. Siinä on aika hieno rundi. Hieno työskentely Turtsu. Mä en tiedä mitä sille yhdellä jätkällä tapahtui, mikä oli siellä vasemmalla, mutta kyllä se tosta aika hyvin ottaa. No, siinä tulee vielä Ground Winning killiin kaksi, noin molemmat tapot. Siinä on aika hienoa. Siinä on aika hienoa settiä. Toivottavasti jatkuu yhtä aktiivisena ja ei niinku tuu semmoista minkäännäköistä istumista tässä. Tää mappi nyt on tässä vähän heikompi istuu, mutta silti siellä on koko tiimi saataan snaippereita. Ainakin yksi kaveri löytyy. Kaikki kolme jätkää meni katsoa sinne. UAV ainakin killstreakkinä huomaa UAVsta, että viholliset on siellä hyvin kaukana omassa baseissa. Ja näköjään ottaa aika rauhallisesti tietää, että sieltä on ehkä tulos vihollinen. UU käyttää tätä taktiikkaa, että ottaa mapin tosta esiin. Ja huomaa, että siellä on vihollinen. Mutta tässä on itse asiassa tosi hyvä tilanne ihan vaan sen takia, että nyt on sniperi käytössä ja pääsee näitten takaa snaippaan. Ja se on aina hyvä, koska se on suhteellisen helppoa, tässä on hyvät suojat, koska noitte vallihautojen niin kuin läpihän ei tietenkään pysty ampua. Nyt meni kyllä vähän passiivisemmaksi tämä meno, mutta en ihmettele yhtään, koska tietää, että tuolla on porukkaa ja yrittää ilmeisesti hardscopea niitä sieltä, ei kyllä näe ketään. Siellä vilahti vihollinen, löytääkö, huomasiko, kyllä se huomasi sen ihan selvästi, siellä pomppi ja nyt tulee helppo tappo, heti kun tulee ruutua. Ei saanut siitä ekaa tappoa. Tai siis ekalla ammukselle ei saanut sitä tappoa, onkohan se sieltä tullut, no niin siitä tuli ihan helppo tappo kyllä. Ja siellä on vielä ainakin yksi vihollinen siellä aika samoissa paikoissa. Rekan takaa ei tullut hyppytappoa, se onko taas viimeinen hengissä? Ei ole viimeinen, siitä tuli hyvä hedö ja Predator on toisena killstreakkinä, en katsonut oliko joku killstreakki välissä, ei mun mielestä. Turtsu on 1v1 ja siellä ylhäällä on sama mies varmaan kämppimässä. Ja musta tuntuu, että Turtsu tulee viemään tai ihan helposti, sen verran hyvää skopeamista. Ja muutenkin toi Aimi näyttää olevan ihan kohillaan tällä jätkällä, ei mitään valittamista. Nyt otetaan tietenkin ihan rauhallisesti tää meno, tässä ei lähetä niinku ryysiä sinne tai tekee mitään ihan liian niinku hätiköityä toimenpiteitä siellä. Ilmeisesti tää vihollinen yrittää kämppiä ja ottaa sitä, että niinku Turtsu tuli sen luokke. Ja näköjään tekeekin tän liikkeen, että menee tänne ylös kävelle, kuulee jala-äänet ihan varmasti. Ei ollutkaan, se tossa oli joku tuli, mikä siellä kuuli itse väärin. Nyt jäi kyllä vähän odottelemaan tähän näin, että niinku sai, koska se on tietenkin puolustamassa, niin ei tarvitse tehdä sitä turhaa liikettä. Että jos se menee plänttää pommi, niin Turtsu pystyy lähteä perään, mutta ei niinku tule semmoista, että lähtisi tuonne ylös, se on jossain kulmassa istumassa, kuolee siihen sen takia. Eli nyt vaan odotellaan periaatteessa tätä SND 1v1-meininkiä niinku aika usein, että puolustava osapuoli jää vähän odottelemaan. Ja Turtsulla on 5-0 statsit. Ilmeisesti pääsi vihollinen siellä jostain, mutta sieltäkin vihollisia. Aika hieno tappa taas. Turtsulla on kyllä nopeat skopet, ei siinä. Päästään taas katsoa hienoa gamingin kilkä, niin mä en sitä nähnyt sitä, missään se vilahti. Siinä hienosti kuoli siihen ja Turtsu sai toisen round winning killin ja 2-0 pääsee johtaa tätä matsia. Se uutta puolustusta, tää on vähän erilaista tosiaan kuin niissä klaanimatseissa, tottunut siihen, että vaihtuu joka rundin jälkeen puolustava ja hyökkäävä osapuoli, mutta no niin sieltä lähtee Harrierit. Joo, Harrieri oli tosiaan kolmas, eli tää perinteinen UAV Predator Harrieri, suht helppo, yksinkertainen killstreak vaihtoehto silleen, että niinku, se on aika helppo loppujen lopuksi saada ja silti tekee aivan täyttömästi tuhoa, niinku, paitsi että tässä mapissa on vähän heikko, kun tää on niinku pitkälti sisämappi, että ei niin paljon pysty tehdä kumminkään tuolla Harrierilla. Vai oliko se oli Precision Airstrike, juu, nyt kyllä nyt meni vähän pieleen itellä, sori. Se oli Precision Airstrike eikä mikään Harrieri, eli se nyt on tässä mapissa aika turhaa, ellei nyt oikeesti jossain ihan aukeaa kävele vihollinen. No siellä on jossain alapuolella on sniperi kyllä.
Siinä, siitä löytää Turtsu sniperia. Lähtee itse asiassa pakoon. Tossa oli hyvin, hyvin, siis hyvä siirto niinku Turtsulta, koska ei lähetä, jos on toinen paremmassa suojassa, niin turhaan sitä lähtee sinne ja käy vai sit raiskaa vaikka nää magnumeilla se. Oi, siitähän se tipahtui. Se on, nää magnumit on lähietäisyydet vaan niin tajuttoman hyvät, ettei mitään järkeä. Siellä on, onko taas 1v1 tilanne? Joo, 1v1 tilanne taas kerran Turtsulla edessä ja katsoi, että pääsee taas hoitaa se yhtä nätisti kuin aiemmatkin. Et ei ole ainakaan tähän mennessä ollut minkäännäköistä hätää. Turtsulla liikkuu erittäin hyvin, mitä tässä sen verran katsoin, niin liikkuu siis tosi hyvin näissä, että ei lähde silleen, että olisi ihan lähitaistelua koko aika, vaan yrittää pitää sitä etäisyyttä. Tämmöisessäkin mapissa, jos sniperi vetää, niin pakko sitä etäisyyttä jotenkin pitää. Nyt on Turtsu semmoinen tilanne, varmaan eka kertaa tässä näin, että ei tiedä oikeasti, missä se vihollinen on, ja yrittää vaan kiertää, että löytää se, ja nyt kun pisti B:lle, niin tietenkin havaittaisi tietää, että se tulee tuolta kohta, ja tuota sormien lämmittely yytä rämpöitä, niin saadaan vähän sormet lämpimäksi, ja hoitaa nyt magnumit käyttöön, ettei ihan ei tarvi vetää mitään nouskopea, siitä saa helposti tapoja. Raiskataan sitä ruumistakin vääseen ja käydään sitten defusaa se pommi. Tämä on aika niinku mielenkiintoista peliä ollut kyllä silleen, että ite en ihan noin hyvin ainakaan sniperille pärjää just lähitilanteissa, ja vaikka käytänkin just magnumia ja uspea akinpoina tosi paljon, niin kyllä silti tulee vaikeuksia ihan siis jos sniperia käyttää, niin just tämmöisissä mapeissa, missä pitää läheräiskiä koko ajan, niin tulee vähän ongelmia. Nyt päästään katsoa, että miten mä hyökkää. 3-0 ja loppuuko matsi silleen, että tulee 4-0 voitto Turtsulle. Sieltä lähtee Predatori. Mitä? No siellä on aukeaa paljon porukkaa. Sieltä tulee varmaan 2 tappoa. 1 tappo tuli. Siinä on vähän lagi itseasiassa kanssa servulla. 1 tappo tuli Predatorilla. Se on hyvä aloitus. Siellä taisi vilahtaa. Vilahtiko vihollinen siellä? En ole ihan varma. Kumminkin Turtsu yrittää nyt pitää tätä niinku taloa itellään ja yrittää täältä skopea, koska toi nyt on tosi yleinen semmoinen ryysimiskäytävä, että tuolta tulee aika usein porukkaa ja nyt itse asiassa sieltä joku snaippasikin siihen suht lähellä. 9-0 vetää Turtsu, tää vetääkö 0 peliä ihan, ja nyt havaitsee, että tuolla on jossain päin vihollinen, siellä siitä hyvä hedu, 10-0 statsit Turtsulla ja toivotaan nyt, että saa pidetty 0 peliä ja saisi tästä vähän lisää tappoa vielä, niin ei vikarundi menisi. No siinä vikarundi menikin, kyllä ei se nyt mennytkään ihan niin aktiiviksi, mitä mä olisin kuvitellut, mutta kumminkin se oli tosi hyvä matsi Turtsulta ainakin. 10-0 ja 4-0 voitti matsin. Aika hienoa settiä, ekarundi ainakin oli tosi mahtava ja sai pidetty tätä ääntä ainakin vähän yllä tässä koko ajan. Ei ollut ihan niinku semmoista kauhean tylsää toi loppupuolikaan. Mut Toivottavasti tykkäsit tästä ja toivottavasti Turtsu on iloinen kommentoi tästä selostuksesta sen matsista. Ja katsellaan, lähettäkää muutkin näitä videoita, niin pääsee tekemään aktiivisemmin tätä settiä. Tää on mun mielestä ainakin ihan mielenkiintoista. Yrittäkää saada aikaiseksi. Morjesta.